tämän sydämeni rakastetun. Sillä mä rakastuin silloin 17-vuotiaana. No mä halusin olla semmonen jääballeriina, mutta Lapsesta lähtien historia on ollut aika mielenkiintoista, varsinkin keskiaika, siitä mä oon aika paljon tykkään. En tiedä, onko nyt minkäänlaisia unelmia, on vaan todennut, että hyvin on elämä mennyt. Kolmessa sodassa olin ja olen säilynyt ehjänä. No jos saisin valita, niin on joku NBA-pelaaja, tähtipelaaja. Joo, mä halusin aina pienenä näyttelijäksi. Mä olin ihan pieni, mä halusin olla trapetsitaiteilija. Joo, kyllä mä 3-vuotiaasta asti olen aina halunnut olla laulaja. Edelleen haluaisin olla. Tässä on aina ollut sellainen unelma. Mä olin aina, että musta tulee niinku ammattijalkapalloilija. Minä toivoin, että saisin oikein hyvän miehen ja lapsia paljon. Eläinlääkäri, mä olisin olla opettaja ja sitten ihan normilääkäri. Mä halusin pienen olla kokki. Todella paljon. Yksi vielä on valmistumatta ja se on mun ihanne, että mä vielä näkisin sen. Mä muistan, että mä halusin olla joulupukki. Rikas mies ja talo.